No jos huomenna ei olisi enää Docuen palveluita, niin pulassa oltaisiin. Ilman Docue me ei pystyttäisi tarjoamaan asiakkaille näin laajasti ja tasalaatuisesti erilaisia juridisia asiakirjoja. Enimmäkseen meillä on käytössä asiakirjamalleista erilaiset pöytäkirjat, hallitus- ja yhtiökokous, velkakirjoja, kauppakirjoja käytetään sekä erilaisia sopimuspohjia. Palvelu ohjaa valitsemaan oikeat asiat sopimukselle ja niitä saa tarvittaessa myös muokattua. Docue on tuonut luotettavuutta, kun tuotetaan asiakkaille näitä asiakirjoja ja saadaan ne vielä sinne yhteen paikkaan. Me pystytään tarvittaessa löytämään ne helposti. Meidän asiakkaat on kokenut Docuen käytön hyödylliseksi jo sen takia, että ne asiakirjat on kootusti yhdessä paikassa. On paljon asiakirjoja, mitä meidän asiakkaat ei välttämättä itse osaisi laatia. Nyt he osaa jo kysyä niitä meiltä. Ja me pystytään siihen hyödyntämään näitä pohjia, mitä Docuessa on. Se Docuen kysy juristilta -toiminto on meille melko uusi. Välillä meillä on ollut haasteita muotoilla joku pöytäkirjan pykälä oikein. Siinä kohtaa me on aina saatu sitten apua Docuen juristeilta ja saatu sitten sinne oikein näköiset pykälät pöytäkirjoille. Me suositellaan Docueta kyllä ihan mikroyrityksistä lähtien pienille ja keskisuurille yrityksille. Jos mä peilaan tähän meidän omaa asiakaskuntaa, ihan kaikille me saadaan ne hallinnon asiakirjat kootusti yhteen paikkaan, mikä helpottaa muun muassa tilintarkastusprosessia.